Morjesta ihmiset. Nyt on kunnon raskas retkeilyä meneillään täällä. Mulla on tuossa valtava rinkka täynnä tavaraa. Siellä on kotateltta, kamiina. Sitten mulla on puolisäkkiä hyvää polttopuuta tuossa mukana kamiinaan. Ja mulla on kaira ja muut pilkkikamat. Sitten mulla on lampaanlihaa ja perunoita ruuaksi, että on kunnollista evästä mukana. Ja mä oon menossa telttailemaan tämän järven toiseen päätyyn tonne. Mulla on nyt uusi isompi kotateltta. Mä oon sen ihan ensimmäisen testipystytyksen sille tehnyt ja nukkunut siinä yhden yön, mutta se on silti käytännössä vielä ihan uusi varuste ja mä tarviin niin kuin harjaannusta sen pystyttämisestä ja muusta käyttämisestä ennen kuin lähden sitten mihinkään vaativampiin maastoihin sen kanssa. Ja se on nyt tässä niin kuin osajuonena tällä reissulla, että mä saan niin kuin kokemusta siitä teltasta. Tärkeintä on kuitenkin se, että pääsee tänne ulos viihtymään ja tänne luonnon rauhaan ja näin. Ja nyt on vihdoin myös vähän pakkasta. Nyt on ollut tosi paljon semmoista vesisateista ja surkeata keliä, niin nyt on sentään vähän parempi, niin on mukava lähteä ulos. Tervetuloa mukaan reissuun! Vielä pari päivää sitten sääennuste näytti tälle päivälle aurinkoa ja sinistä taivasta ja mä olin tosi onnellinen siitä, kun en mä edes muista, koska mä oon nähnyt auringon viimeksi, että niin on ollut harmaata ja tänäänkin on harmaata nyt sitten, että ei näy vilaustakaan mistään auringosta, mutta eipähän saada vettä ainakaan. Täällä on vettä ja loskaa jäällä joku tommonen 5 senttiä ainakin, mutta ei se mitään meinaa. Se on ihan tavallista ja siellä alla on kyllä vahvaa jäätä sitten joku 20 senttiä, 25 senttiä suunnilleen. Ja mä oon nyt ihan jalkapatikassa liikkeellä, kun ei luntakaan juuri ole, niin mä menen ihan vaan kävellen tästä jään poikki sinne mun suunnitellulle leiripaikalle. Mulla on naskalit kumminkin mukana varmuuden vuoksi tässä, vaikka tiedänkin hyvin tämän alueen jäätilanteet, mutta yksin kun liikkuu, niin on parempi olla varma kuin epävarma omasta tekemisestään. Vai hetkinen, onko ne onnettomuusalttiimpia ihmisiä, ketkä on aina itsevarmoja eikä epäile koskaan itteensä? En tiedä, mutta nyt mä lähden kumminkin liikkeelle. Oho! Se vesi ja loska jäikin tonne niin kuin toiseen päähän järveen. On tosi hyvä. Tässä on nyt ihan kiinteätä kovaa jäätä vaan. Tuossa aikaisemmin ritisi tosi paljon, se on aika häijyä, mutta sehän tulee vaan siitä, kun se loskakerros on alkanut jäätyä siitä pinnasta, niin se on se, mikä siinä ritisee, ei se iso vahva jää siellä alla. Onkohan ne monenkin jäihin vajonneen viimeiset sanat? Se on vaan se pintajää, mikä siinä ritisee. Joo, hyvä. Mä oon ollut tällä paikalla aikaisemminkin sen mun pienemmän kotateltan kanssa ja silloin oli ihan alkutalvi. Kävelin maata pitkin, en uskaltanut mennä jäälle silloin vielä, mutta nyt on helmikuun 1. päivä, nyt on niinku priima jääaika. Joku saattaisi ihmetellä, että miksi alikantaa puuta metsään, mutta Suomessa on aika tiukat säännöt tämmöiseen niinku puun ottamiseen ja kaikki tulentekoon liittyvä ja tämmöinen, että niin kuin vähän tarpeettomankin tiukat säännöt, mutta
ei se nyt niin iso vaiva ole. Sitä reissua voi vähän suunnitellakin vaikka sitten sen pohjalta, että saa niin kuin kaikki tarvikkeet kulkemaan ja näin. Mutta onhan se nyt semmoinen asia, kyllä niin kuin isoisät kääntyisi haudassa, jos tietäisivät, että pitää lupa kysyä johonkin nuotion tekemiseen tai puun ottamiseen, että ne on kumminkin semmoisia niin kuin ikiaikaisia ihmisen oikeuksia ollut aikaisemmin. Kamiinaa nyt ei sentään tarvitse mitään lupia kysellä, kun se ei ole avotuli, mutta se puupuoli siinä sitten voi tulla vähän ongelmaksi. Ja se on kyllä sanottava, että kamiinaan mieluummin laittaa tuommoista hyvälaatuista polttopuuta, kun sitten jotakin jäisiä oksia keräisi täältä tai sillä lailla. Täältäkin on kelot poltettu joskus menneinä vuosikymmeninä jo niin kuin aikaa sitten ja sillä lailla, että eipä täällä paljon mitään kerättävää kyllä olisikaan. No mutta niinhän se menee, että ainoa pysyvä asia on muutos ja ajat muuttuu ja ihminen on sopeutuvainen eläin, kyllä me pärjätään. Pääasia, että on tilaa missä liikkua ja olla luonnossa. Joo, tää teltta kaikkinensa painaa 4,5 kiloa muistaakseni, että ei ole kyllä mikään ultralaitti eikä mitään sinne päinkään, mutta tää on sitten niinku ahkio reissuille kumminkin etupäässä tai sillä sitten 2 ihmisen kannettavaksi tai sillä lailla, että saa jaettua sitä painoa, mutta kumminkin. Tää on kyllä mukavan tilava ja tässä on sisäteltta, niinku semmonen puolikas sisäteltta, se on tosi hyvä. Siinä tulee niinku maavaate sitten samalla ja sitten siinä on hyttysverkko, niin se pitää pikkusen lämpöä talvella ja kesällä tietysti sitten hyttyset ulkopuolella. Nämä maakiilat on ihan tosi järeitä. Nämä on ehkä vähän turhankin järeitä ja nämä painaa varmaan niin kuin siis, ei nyt ehkä kiloa, mutta puoli kiloa niin kuin ihan helposti kumminkin. Nämä kiilat jo pelkästään ja näitä on paljon. Joo, mä valitsin tämän teltan etupäässä, koska tämä on niin kuin 4 mallinen pohjaratkaisultaan, niin tämä on paljon helpompi pystyttää kuin semmoinen 6-kulmainen tai niin kuin kartion mallinen kotateltta. Tässä voi levittää tuon kankaan tollaan ja laittaa sen täydellisesti 4 malliin, kiilat maahan ja sitten vaan työntää salon sinne keskelle, niin sen pitäisi mennä ihan hienosti siitä. Niin tosiaan tämä telttahan on siis nimeltään Nature Hike Ranch Fire. Ja tästä on käsittääkseni joku uudempi malli, missä ei ole tota 4-kulmaisuutta, niin mä tilasin sitten tämmöisen niin kuin vanhemman mallin just tämän niin kuin pystyttämisen selkeyden takia. Tässä on se hyvä ainakin, että on toi kaminan ulosvientipaikka niin kuin vakiona, ettei sitä tarvitse itse siihen tehdä. Hei, tulihan sieltä pieni auringonpaisteen pilkahdus. No joo, aika hyvä tuli, mutta kyllä täällä tää yksi niin kuin kulma laahaa niin kuin tuolla liian alhaalla, että se johtuu varmaan ihan vaan niin kuin maaston epätasaisuudesta tässä, että en mä tiedä saako tätä niin kuin käytännössä maastossa semmoiseksi ikinä kuin mitä jossain mainoskuvissa ja näin, mutta tää on nyt kumminkin ihan käyttökelpoinen ja tässähän on näitä kiristysnaruja vaikka kuinka, niin mä voin tällä sitten niin kuin auttaa sitä tilannetta vähän ainakin. Kyllä se aurinko sieltä koittaa paistaa, mutta kauheen on lyhyitä pilkahduksia. Joo, mä laitoin noin myrskynarutkin nyt sitten, ei niitä välttämättä olisi tarvinnut ainakaan noin montaa, mutta mä nyt laitoin, kun mulla oli kiilat mukana niihin ja näin, niin nyt on teltta tiukasti kiinni maassa.
Joo, just mahtuu seisomaankin, jos seisoo ihan tässä Keskisalon vieressä. Ei ehkä kauhean käytännöllistä, mutta jos tarvii vaihtaa vaatetta tai jotakin, niin se on ainakin niin kuin mahdollista sitten se pystyyn nouseminen sillä lailla kunnolla. Tähän on tosiaan sisäteltta sitten, mikä on niin kuin semmoinen puolikas teltta. Se on mun mielestä tosi hyvä systeemi. No kivihän se on totta kai nyt tuolla justiin sitten tuossa makuupaikalla. Mä oon kyllä niin huono näiden teltan paikkojen kanssa, mutta se on onneksi tosi leveä se sisäteltta. Se on 2, niin mä varmaan pystyn nukkumaan siinä niin kuin kiven vieressä kyllä. Palo reikä heti ensimmäisellä käyttökerralla silloin tähän kankaaseen, en ole vielä paikannut sitä. Voi olla, että tuo kaminan piippu on liian lyhyt, että pitääkö sitten kaminakin vaihtaa. Tai... Tässä on kyllä varmaan suurimpana syynä se, että mä poltin sellaista kuusta silloin. Ja sehän rätisi niin paljon, että ehkä se oli vaan ajan kysymys sitten, että se polttaa reijän tuohon. Rupesi kuulumaan kauheata koiran haukuntaa, niin ihmisiähän sieltä tuli samalle järvelle ja isojen varusteiden kanssa. Vähän hämmentävää, mä en ole koskaan nähnyt ketään täällä. Tietysti se sama kulkemisen vapaus, mikä mulla on myös muilla ihmisillä, et ei siinä mitään. Mun pesäkoloni on nyt valmiina täällä, kun kaminakin on paikallaan. Tuossa on niin kuin iso eteistila, kaikki tavarat mahtuu yöksi sinne ja näin. Ja sitten toi sisäteltta on tuossa paikallaan ja sitähän ei olisi mikään pakko käyttää, mutta kun siinä tulee niin kuin maavaate samalla, niin se on mun mielestä ihan hyvä. Ja sitten toi hyttysverkkohan ilman muuta pikkusen pitää niin kuin lämpöä sisällä, että ihan perusteltua kyllä pitää toi mukana. No mä en nyt ihan vielä ala lämmittää telttaa, että mä keittelen nyt tässä kahvit ja laitan sitten lampaan lihat varmaan tulille, kun se saisi hautua 2 tuntia se lammaspaisti, mitä mä aion tehdä, tai lammaspata, mitä mä aion tehdä, niin pitää laittaa se aluille, että pääsee sitten syömäänkin joskus. Joo, mä vähän myöhemmin sitten laitan kaminan vasta tulille. Kai sitä voisi laittaa lämmityksen päälle ja ruveta tekemään sitten ruokaa.
Joo, eiköhän se ollut korkea aika jo siirtyä tänne sisätiloihin, kun pimeäkin tuli. Mä jätin pilkin tonne niin kuin passiivisesti yhdelle reijälle tonne. Mä laitoin siihen vaan oksan yli reiästä ja kiersin siiman siitä, että ei lähde sitten vapaa kalan mukana ainakaan. Mutta mä käyn kyllä kohta hakemassa sen pois, en mä sitä aio sinne koko yöksi jättää. Mä teen ruuaksi lammaspataa, eli mulla on tässä lampaanlihaa, tämä kuutioiksi ja kattilaan. Ja mä en teekään sitä sitten veteen sitä pataa, vaan tummaan olueeseen. Ja sen lisäksi siihen tulee vaan sitten lihaliemikuutio. Tarpeen mukaan sitten suolaa ja pippuria lopuksi, jos tarvii, mutta tuskinpa tarvii. Ja se saisi hautua mielellään pari tuntia, jotta se liha kunnolla pehmenee sitten. Ja sen kanssa tulee vaan sitten perunaa. Yksinkertaista, mutta tehokasta. Ja ai että tästä tulee varmasti hyvää. Tuossa nyt kestää aikansa, että se alkaa kiehua tuossa kaminan päällä, mutta sitten kun se on päässyt alkuun, niin se ihan hyvin kyllä ylläpitää sitä kiehumista sitten. Täällä on 8 astetta lämmintä tällä hetkellä. Mulla on tuossa niin kuin istumakorkeudella, niin kuin mun naaman korkeudella lämpömittari roikkumassa tuossa. Ja huomaa kyllä hyvin, että toi pieni kamina ei lämmitä tätä isompaa telttaa läheskään siihen malliin kuin sitä mun pienempää. Että nyt on kuitenkin vaan muutama hassu pakkasaste ulkona ja tää hädintuskin lämpee niin kuin 10 asteeseen. Ja sillä pikkuteltalla mä olin kuitenkin 25 asteen pakkasessa ja se lämpesi silloinkin 10 asteeseen tai jotakin sitä luokkaa, että aika iso ero. Mutta siis ihan hyvä lämpöhän tämäkin toki on. Ei tässä mitään ongelmaa ole, niin kuin ulkovaatteet päällä tässä kumminkin ja näin, että ei siinä mitään, mutta huomaa kyllä, että iso ero. Joo, tässä on aika kulunut ihan mukavasti vaan istuskellessa ja ollessa ja nyt laitoin perunat kiehumaan tonne keittimelle, että olisi suunnilleen samaan aikaan sitten valmiina kuin toi liha. No nyt on ruoka valmista. Tää liha on ihan tämmöistä pehmeätä ja ylikypsää. Todella hyvää. Sitten vaan vähän perunaa tähän mukaan. Ai että toi on maukasta toi liha. Todella hyvää. Huomenta. Oli ihan kaunista tuossa, kun päivä valkeni. Pyrytti vähän lunta ja oli kumminkin semmoista seesteistä, että ei mitään kovaa tuulta tai semmoista, vaan ihan niin kuin rauhallinen hyvä tunnelma ja kaunis talvimaisema tässä ympäristössä. Ja nyt on -2, eli aika leutoa on, ja mulla on täällä teltassa 10 astetta lämmintä, eli ihan hyvä tämmönen oleskelulämpö tässä, mutta ei mikään superlämmin. Mä keitin jo kahvia ja mulla on pari leipää tuossa aamupalaksi ja ihan hyvä rauhallinen meininki tässä. Mä kävin tuossa järvellä kävelemässä, kun mä nousin, kun mä olin utelias niistä ihmisistä, että
onko ne vielä täällä, kun ne oli niin hiljaa eilen ja mä en ole kuullut mitään ääntä. Koira ei ole pitänyt mitään ääntä pitkään aikaa ja lähdin sitten kävelemään tuosta katsomaan, että onko ne täällä, niin oli ne ja aamutoimissa myöskin tuolla ja juteltiin siinä sitten hyvä tovi. Selvisi, että hekin on innokkaita pohjoisen kävijöitä ja puhuttiin Vätsäristä ja vaikka mistä siinä ja hyvä kohtaaminen sillä lailla, että se on usein se ensivaikutelma semmoinen, kun sä oot niinku tavallaan siinä ajatuksessa, että nyt mä haluan olla niinku rauhassa ja sillain, niin kun näkee muita ihmisiä, niin voi olla ensin vähän semmoinen niinku mutta sitten joskus käy sillä lailla, että selviää, että ne on ihan samanlaisia retkeilijöitä ja ei siinä mitään, ja sitten tuleekin jo juttua monenlaisista asioista ja tulee niinku tosi hyvä mieli ja semmoinen hyvä kokemus kuitenkin lopulta. Me katsottiin just jotakin vanhaa 70-luvun dokumenttia, missä presidentti Kekkonen oli pilkillä ja se oli just tällainen niin kuin vähän hajareisin siinä pilkkireijän päällä ja sillä oli semmoinen vähän niin kuin suurmiesmäisempi tyyli siihen, että se pilkki niin kuin tällainen. Mä mietin, että kukaan muukaan sen seurueesta ei varmana ole kehdannut istua, kun suuri johtajakin seisoo, niin ei varmana kellään ole ollut pokkaa ottaa pilkkijakkaraa esille. Tämä luolamiehen retkituolikin soveltuu hyvin pilkkimiseen, eli syvä kyykky saa samalla selkänsä suoraksi. Kalansaalis jäi vaatimattomaksi, mutta onhan siinä nyt kuitenkin yhden ruisleivän päälle tarpeeksi kalaa. Että onhan sekin jotain ja saalis on kuitenkin aina saalis. Mä oon miettinyt tietysti tätä telttaa nyt tässä sitten tämän reissun kuluessa ja tää on tosi tilava ja mä oon tosi tyytyväinen tähän monella tapaa. Tää sisätelttasysteemi on tosi hyvä ja tää on niin kuin aika helppo niin kuin pystyttää verrattuna siihen mun pienempään telttaan, mutta kovemmilla pakkasilla toi mun pikku kamina ei tule kyllä riittämään niin kuin lämmittämään tätä telttaa niin kuin varmaan juuri mihinkään lämpöön, että nyt kun mä oon ollut tässä, niin täällä on ollut maksimissaan 15 astetta ja se oli vaan hetken aikaa. Et suurimman osan aikaa tässä on ollut joku 6-10 astetta niin kuin lämmintä ja ulkona on vaan -2. Ja sitten jos olisi -20 ulkona tai enemmän, niin mä en oikein tiedä sitten mitäköhän tässä sisälämpötila olisi voinut olla, mutta ei kovin paljon ja no noi titaanikaminathan on siis hävyttömän kalliita, että mä en mielellään lähtisi päivittämään niin kuin isompaan, mutta se tietysti auttaisi asiaan, mutta sitten tietysti toisaalta taas puun kulutus kasvaa suorassa suhteessa, että onko siinäkään sitten mitään järkeä toisaalta ja näin. Ja sitten on tietysti aina se ikiaikainen kysymys, että no mihin mä voin niin kuin vaan sopeutua sillä lailla, että tarviiko aina olla niin mukavaa ja jotenkin, että tämmöisiä pohdiskeluja, mutta joo, mä oon kuitenkin tosi tyytyväinen tähän telttaan, ei siinä mitään. Ja katsotaan, miten tää tästä sitten lopulta hahmottuu tää teltan käyttö. Joo, mun on nyt aika raahautua autolle ja lähteä kotiin päin. Tää oli taas ihan hyvin käytettyä aikaa elämästä ja nyt on tyytyväinen mieli vähän aikaa. Tämä reissu päättyy tähän. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjens!